Moikka! Viime yönä tuli lunta. Ja mä menisin tänään tehdä tällaisen aiheesta, kun mun piponi. Tää on tehty nytten suomalaisesta lampaavillasta. Tilasin Myssyfarmilta lankoja. Ja se oli ihan 100%. Tässä ei oo mitään villasekoitetta mukana. Ja se oli vielä semmoista ekstra muhkeeta, koska mä halusin jotain vähän lämmintä ja paksua lankaa halusin. Ja silleen kun mä kutosin sillä langalla, niin musta se oli aika mukavaa kutoa. Aika paljon erilaisempaa, mitä jos noilla villasekoitelangoilla, missä on sitä muovia lisättynä, niin tosi paljon erilaisemman tuntusta. Että oli se vähän semmoista joka jämäkämmän tuntusta, mutta ei se haitannut. Varsinkin kun mun käsiala ei ole niin tiukka muutenkaan. No ei se ole löysäkään. Mulla on ehkä siitä keskellä tätä. Mutta oli mun mielestä se oli ihan mukavaa, että se on vähän semmonen jämäkkä. Niin sit kun oli paksulankaa, niin ne pysyis aika hyvin sitten ne silmukat siinä puikoilla. Et kaiken kaikkiaan mä voisin sanoa, että oli hyvää lankaa kutoa suomalaisesta lampaavillasta. Se oli vielä vastuullinen tekokin, jos ajattelee, että tuin suomalaista. Ja mikä ehkä mun mielestä on surullisinta tässä lampaavillassa, suomalaisessa lampaavillassa on se, ja oikeastaan minkä takia mä halusin ostaa sitä, oli se, että Suomen lammasyhdistyksen sivulta löytyy, että lammassektori on tehnyt viime vuoden marraskuussa on julistanut hätätilan lammaspuolelle, ja siellä on tosiaankin koskee sitten kaikkia lammastuotantopuolta, niin kuin ihan sieltä lampureista, kehräämöistä, nahkureista ja sitten vielä tietenkin lihapuolelta kanssa. Että koko sitä puolta. Ja se on aika huolestuttavaa, että tästä ihan oikeasti tulee tästä langasta kohta kultaakin kalliimpaa, jos ei sitä enää niin kuin Suomen tuottamana saa. Tai sitten sitä täytyy tehdä itse, niin sitten sitä ehkä saat, mutta se on niin pienimuotoista, että joo. Mutta kannattaa käydä ehdottomasti katsoa sieltä lammasyhdistyksen sivuilta. Mä voin linkata sen vielä tähän mun YouTube-tilin siihen, mistä voin katsoa, mitä tekstejä mä oon kirjoitellut, niin mä voin linkkaa sen siihen, niin voi käydä kurkkaa sieltä, että mistä se oikein johtuu. He on aika hyvin siellä perustellut sitä ja selittänyt sitä. Ja tää lanka oli hintavaa, mutta se tietenkin johtuu just tästä, että sitä ei nyt saa kauhean hyvin täältä Suomesta tällä hetkellä. Ja se on tietenkin vähän oma kysymysmerkkinsä, että miksi. No joo, mutta terveiset tosiaankin Myssyfarmin Pirrelle. Ja mä olin kirjoittanut viestiin, kun mä olin tilasin näitä lankoja, niin mä sanoin, että mä teen suomalaisen lampaavillan puolesta videota, ja mä aion täkätä heidät siihen, niin kirjoitin sen heille, niin he lähetti mulle terveisiä, niin mä lähetän tätä kautta terveiset takaisin sinne sitten. Ja jos se tuntuu, että se on liian kallista se lanka, niin mä miettisin ehkä sitä kannalta, että voisiko sitä antaa sitten vaikka lahjaksi jollekin. Tai että jos haluat itsellesi antaa yhden lahjan, niin se on ainakin todella semmoinen hyvä, vastuullinen lahja. Tai sitten voi toivoa joltain toiselta, että hei, en itse pysty ostamaan, että voitko syntymäpäivälahjaksi yllättää minulle tällaisen lahjan. Ja sitten ehkä tulee levitettyä sitten sitä tietoutta, että hei, että mikä tämä meidän Suomenmaan oman lampaan tilanne oikeasti on. Ja sen tilanteen levittäminen on ehkä se ykkösjuttu. Ja sitten mä sanon, että jos kutimet pistetään heilumaan ja ruvetaan sen puolesta kutomaan kaikenlaisia hienoja luomuksia. Mä tein nyt tällaisen, mä tein vähän tonne polmikkokuvioonkin, mä haluan nähdä. Laittakaa ihmeessä kaikki, että mitä te olette kutoneet
mitä te ootte jo kutoneet Suomen lampaavillasta tai suomalaisen lampaavillasta, tai mitä te aiotte kutoa, siis sehän olisi tosi kiva nähdä. Niin koska jos ei me tehdä tällä asialla mitään, niin mikään ei muutu. Ja sitten se hätätila muuttuu siihen sitten, että sitten jossain vaiheessa käy huonosti. Mutta ei muuta kuin kutimet heilumaan ja kutomaan. Tai sitten jos ei halua kutoa, niin voi tietenkin ostaa ainakin lampaan lihaakin aina. Ja levittäkää sanaa!